No niin, tervetuloa taas kerran G&M ravintolatestikanavalle. Me ollaan täällä Amerikassa ja me pistettiin taas yksi ravintolatesti. Mikä se ravintolan nimi oli? El Pollo Rumbero. El Pollo Rumbero. Onko sulla muuten mikki? Siinä samassa paikassa. Tämä on vaan alku, me käytiin siellä syömässä jo. Mä pistän nyt teille video pyörimään sinne ja me sitten Miksun kanssa selostetaan tämä, eli tehdään voiceoveri sinne päälle. Kattokaa video loppuun asti, oli muuten pikkasen erikoinen ravintola. Tosiaan joo, käytin sitten kolumbialaisessa ravintolassa syömässä ja otettiin semmonen annos, missä oli tosi paljon lihaa. Ja siellä oli semmoista porsaanlihaa ja tavallista kanalihaa ja oli vissiin nautanlihakin. Alkujuomaksi pikkas olutta, Miksu otti, mitä sä otit? Margarita, lime margarita. Ja kokista. Olut maistuu kyllä tosi hyvältä. Alkupalaksi Miksulla tuli sipsit ja sinne joku... Guacamole. Joo, alun perin hän halusi niinku ranskalaisi, mutta sanoi niinku sips. Se oli vähän sanomista tuli. Siis kielimuuri. Kielimuuri, joo. Eikä mutta tullut mitään sanomista. No, kielimuuri oli siinä, joo. Siinä sitten Miksu annos, mitä sulla oli siellä? Quesadilla. Ja se oli niin tulinen, että Miksu ei pystynyt sitä syömään. Se on sitten joku maissipohjainen semmonen. Eikö se ollut maissista? Joo, maissi, lättyjä. Joo, ja siinä kana sitten. No, se oli tulinen. Mä sain sitten loput syötä tietenkin. Ja Tatulle, Annikalle ja mulle tulit semmoiset annokset, että siellä oli lihaa tosi paljon. Mutta mä sanon, että ei se liha, se sianliha, mitä oli varmaan uppopaistettu, se oli semmoinen sitkeä eikä kovin hyvä mun mielestä. Niin kuin lihamäärä oli tosi paljon, mutta ei se laatu ollut kovin hyvä. Riisi oli visi kuulemma hyvä, eikö ollut? No, sulla? Juu, ja ne pavut. Joo, ne olit ihan hyviä mun mielestäkin. Ja tää tuli mulle ja Miksulle maksamaan lähes $100, mitä on mun mielestä aika paljon. Että kun käytin siellä briskettisyömässä, niin okei, lihan määrä oli pikkasen vähemmän, mutta maku oli mun mielestä monta kertaa parempi ja lasku oli silloin mun mielestä joku $80. Siinä tuli vielä mun mielestä, no joo, sinnekin oli olutta. Miksi ei sitä pystynyt syömään, sitä lihaa, niin se oli niin sitkeätä. Mutta kana, eikö kana ollut hyvä? Joo. Kana oli oikeasti hyvä. Ja Annikka sai syötä tatulihatkin vielä siinä. Joo. Muistaakseni loppu? Silloin kun käytin syömässä siellä, ennen kuin lähdettiin pois, ne tarjosivat meille ilmaiseksi jotain kaakaota ja jotain leivoksia. Kaakao, sitten oli joku perunajuttu mun mielestä toinen ja sitten oli joku makea kakkupala. Siis niitä olisin voinut syödä, ne oli niinku tosi hyviä. Ja ne annoit niinku ilmaiseksi niitä. Et noi oli oikeasti hyviä. Mutta joo, ranskalaiset, ihan semmoiset ok oli täällä. Eikö olitko mun ranskalaiset? Sori, en muista edes. Oli sun ranskalaiset niin ja mäkin sain loppupeleissä ne mun ranskalaiset sitten. Joo, niin oli. Te söitte ne. Joo, no liha oli semmonen, niin kuin sanoisinkin, että no ihan ok. Kiitos kun jaksasit katsoa tämän video loppuun asti ja se on sitten moi. Moi.